Terve! Jälleen kerran teemme viimeisen videomme Call of Duty Black Ops 2. Miten niin viimeisen? Tuleehan tässä vielä yksi. Tältä päivältä. No, tältä päivältä viimeisen COD-videomme. Ja nyt alamme nuubailemaan jo enemmän shieldillä, assault shieldillä, timanttisella ballistic knifella vaan combat knifella ja timanttisella RPGllä. Katsotaan mitä saamme aikaan. Emme näkö mitään. Anteeksi, kamera oli vähän alhaalla. Mikä se ensin tuli? Kato kasta. No ammo. Fell on the beach. Pelaammeko me tämän jälkeen siis Just Cause 2? Kyllä, voisimme. Kuvaatko sinä sitten sitä, kun minä pelaan? Hara. Hara. Minä tiedän. Mietitään sitä sitten. Näyttäisitkö statsi? Kyllä. 3 ja 4, tää on niin hauskaa. 3 ja 5. Mihan noita jätköitä tappaa koko ajan tällä suojella. Ois spammikillereitä. No etteikään ollut sit viime raudilla. En ollut. Siis viime. Siis sikiää. Mitä tapahtui? Joku oma heitti sulle. Mä korras. Pelkkä shieldia. En enää. Oi meni. Tosiaankin tämän matsin jälkeen me varmaan sekoillaan Just Cause 2. No niin, ois pitää olla. Mä en oo sit mikään pro D-sarja. Varmaan se ei osunut. Se taisi mennä just siitä harrojen väliin. Todella. Tuhosin A-kerran yhdestä C4. Mullakin on käynyt niin. Näinkö ois spammikillereitä? No ette tekään ollut sit viime raudilla. Ei ollut. Mennään sitten sen kanssa. Ensin Tää on mahdotonta pakkeita. Tää jätkö on Tosiaan me pelaammekin pleikalla. Monet voivat tulla Xboxille. Mutta ei. Täällä on mahdotonta pakkeita. Miksi sä sit tappanut? Taas. Päili. Niin. Varmaan joku jätkä heittää suoraan mäkin toisella puolella jotain. 3 ja 14. Noin, nyt jatketaan. Mun kaverin pikkusisko just äsken tuli pilaa kaiken. Se tuli vähän tielle. Ja sit se puhuu tossa.
Älkää välittäkö siitä. Mä sanon jo nyt, että mä muistan, että muistakaa painaa tykkää, kommentoikaa ja tilatkaa. Koska mä kumminkin unohdan sanoa sen. Tuhatko AGR on taas C4? Paljon näitä jätkiä tuolla on. Ja siinä on meidän nykyinen pelaajamme. Näytä sinun naama. AGR, sitten tuo jätkä ja C4. Siinä tuli vähän juttuja. Täällä on mahdoton tehdä tappoja. Kato nyt. Et oo tosissas. Eiks täällä oo mitään muuta kuin... Siellä on DSR, PDV ja DS. Ei kun Shieldi. Siitä tuli Suossala tappo. Hiljaa. Ei saa laulaa muumit. Siinähän oli timanttinen Executioner. Secondary Masteri. Ai niin on se Orbital. Toivottavasti tässä videossa ei kuulu äsken Subway Surf. Ja muistutan kuvanlaadusta, se ei ole mikään hyvä. Aha. Noin, sieltä tuli UAV. Heitäpä C4 sit kun saat. Sieltä tuli jotain. Sieltä tuli tappo. Valmistaudu, se tulee ylös. Ehkä. Sniputa DSR:llä kaikki. Nyt se spawn killaa sinut. Laita taktikali äkkiä. Spawn killaa kaikki. DSR:llä. Koska tarvitset DSR:llä tappoja. Äkkiä ylös, spawn killaa sieltä. Sieltä lentää C4, sieltä tulee äijä siis. 2 tappoa, 3 tappoa. Voi tulla sieltä portaikosta? Sieltä tuli spawn killer. Mitä vähän otin Shieldi? Eli hyvin 12 ja 26. Hyvin menee. Minullakin meni äsken noin huonosti. Siitä ei harmillisesti tullut tappaa. Ei, näittekö se tuon? Joo, se meni. AGR ja Centriga vai? Kauanko aikaa on vielä matsia? Melkein 2 minuuttia. Löi sitä, mutta ei silti. Minuutti 20 sekuntia siis. Minuuttia 20 sekuntia, nyt se on varmaan enää minuuttia. Ei niillä ole sitä oletus. Mä oon sit tosiaan 13.28. Vaihda RPG:hen kohta. Oo! Hyvä, sieltä tuli hieno tappo. Varmaan se tuhos mun CV-lasen. Mistä näitä jätkiä tulee? Paljon näitä. No Saunalahdelta tietenkin. Joku Urpo heitti Care Packagein. Mitä? Mä sanoin Scare Package. Care Package. Kerpäkki. Mä sanon sen vaan ihan suomen puolella. Oikeesti, mitä? Noin. Siinä oli tämänkertainen videomme. 15.33. Ja statsit oli tietenkin 15 ja 33.
Ja siinähän minut tapetaan viimeisenä, katsokaapa. Joo, siis silloin hamri. Se oli hamri siinä. Ja seinän läpi. Ja tässä oli tämänkertainen videomme. Seuraava on Just Cause. Heippa. Näin.